Hei, mä olen Aulis. Ja mä olen Soili. Mut tuleeko sulle, Aulis, mitään kivaa tapahtumaa mieleen sieltä Jerusalemin Raamattukodilta, kun ollaan oltu muutaman kerran vapaaehtoisena? No, yksi semmonen minulle mukava ja kaikille muillekin mukava, mutta yksi oppilas koki sen varmaan aika ikävänä sen tilanteen, kun se tapahtuu. Mikä? Mutta se oli sitten opetus hänelle ja varmaan jälkikäteen hänkin piti sen ihan hyvänä. Oltiin tulossa Jerusalemista yliopistolta kotiopäin. Opiskelijat oli siellä ollut opiskelemassa. Ja kaupunkialueelta päästiin ulos ja viimeiset liikennevalot oli ennen moottoritietä ja siinä kävi sitten niin, että edellä oleva auto pysähtyi hyvin voimakkaasti liikennevaloihin ja mä jouduin tekemään sitten sellaisen aika voimakkaan jarrutuksen. Ja ennen kuin lähdettiin, aina kun lähdettiin liikkeelle, sanoin, että turvavyöt kiinni, oppilaat, nyt laitetaan turvavyöt kiinni. Että se on teidän kaikkien, tai meidän kaikkien turvallisuuden vuoksi. Ja no, mä kun tein sen erittäin voimakkaan jarrutuksen, niin siinä kävi sitten niin, että siellä takana aivan takimaisella istuimella nurkassa istui eräs isokokoinen mies. Ja kävi semmoinen tömähdys yhtäkkiä. Ja tämä isokokoinen mies putosi lattialle istumaan sieltä. No. Eikä kenellekään ei sattunut mitään. Ja muut oppilaat oli hyvin mielissään siitä tilanteesta, että hyvin jarrutettu, ei ajettu toisen auton perään. Ja muutenkin se meni hyvin, ei sattunut kenellekään. Tuli peukkuja. Peukkuja tuli ja uskon, että kaikki sen jälkeen ymmärsi, mitä varten turvavyöt on asennettu autoon. Hyvä juttu.